Joo, terve vaan. Ollaan Karjaalla Mustionjoella ja tarkoitus olisi tässä pikkasen soudella ja samalla vähän harrastaa hoitokalastusta tästä Mustionjoen osuudesta, mikä tässä kohtaa on, niin en ole juurikaan muuta saanut kuin särkikaloja, lähinnä särkeä ja sorvaa, ja niistä kummastakaan ei oikein niin kuin ruoanlaittomielessä ole iloa. Sorva on hyvin mauton ja hyvin ruotoinen kala. Sitä on muutaman kerran yrittänyt ruuaksi laittaa, mutta ei siitä oikein mitään tuu. Ja taas ne särjet, mitä täällä on, niin ne on niin mudan makuisia, että ei niistäkään mitään kurmee-elämyksiä taho saada. Mutta mä oon niitä sitten täältä ongella poistanut ja vienyt tonne rantaan sopivan paikan, kattonut sieltä. Jättänyt ne sinne sitten variksille ja ketuille, ja kylläpä se luonnon jätehuolto on yleensä toiminut. Tuolla ihan rannassa, mistä lähettiin, niin siellä pientä liikettä näkyy veden pinnassa, eli siellä saattaa olla jotakin, ja kyllä tässäkin näköjään joku tuolla liikahti. Katsotaan, saadaanko tästä ylös, ja jos ei tästä saada, niin mennään tuohon ihan rannan lähelle kokeilemaan. No, minäpä vähän vaihan paikkaa. Päästään nyt tuolla ihan lähtörannassa kokeilemassa, että jäikö sinne mukaan kaloja. Onkohan siellä nyt joku tarttunut kiinni, kun noin liikkuu? Joo. Joo. On siinä. Joo. Otetaanpa ylös. Pikkusärki. Nämähän siis tosiaankaan ei ole ruokakaloja, vaan tää on ihan semmoista särkikalojen poistamista tämä minun homma. Pienimuotoista hoitokalastusta. Ja kivahan täällä noin muuten on olla, kuunnella, kun mustarastaat yhdellä suunnalla ja satakielet toisella suunnalla, niin täällä on näitä kivoja luontoääniä. Joo, lähdetäänpä käymään pikkusen kauempana, niin tulee vähän ees souteluakin tälle illalle.
päästään tänne vastatuuleen ja vastavirtaan. Niin kuin kuvasta näkyy, niin tuo on melko ruskeata tuo vesi. Siitä kulkee varmaan tuolta lähiympäristön pelloilta sadevesien mukana valunutta hienojakoista maa-ainesta. Se sitten täällä silloin kun virtaus on heikko, niin laskeutuu pohjaan ja siitähän tähän tulee semmonen hyvin pehmeä mutapohja. Täällä ne parhaat särkikalojen onkimispaikat on tuolla ruovikon keskellä. Siellä täällä on semmosia pieniä aukkoja. Niihin kannattaa soutaa ja sieltä käsin sitten onkia. Vene on tämmönen pikkunen, ehkä juuri ja juuri 3 hengenvetoinen soutuvene. Etupenkki tuolla ja keskipenkki tässä ja peräpenkki tossa. Varsin ketterä ja hyvin kevyt soutaa. Toisaalta suuntavakavuus on sitten melko heikko, kun ei tässä mitään semmoista kunnon köliä oo. Mutta tässä hommassa ei tarvitse. Kattelen, että oiskohan tässä nyt semmonen pieni aukio tuolla ruovikon keskellä. Kokeillaan, että minkä verran siinä sitä aukeata paikkaa on. Alkaa olla kyllä jo niin umpeen kasvanutta, että tuohon ei kannata mennä. Koska sitten kun tonne mennään, niin sieltä on tämmöisellä pienelläkin soutuvenneellä aika hankala tulla pois. Mä tiedän, että tuolla vähän edempänä on parempia paikkoja. Kanootilla tonne vois mennä, mutta ei tällä. Jatketaan vielä vähän matkaa. Tuossa on nyt seuraava paikka, mihin kannattaa yrittää mennä, ja se on vähän väljempikin jo. Tuosta päästään. Näin. Sitten yritetään löytää joku kohta, mistä saa onkivetteen ilman, että se tarttuu noihin kasveihin heti. Ei ollut tossa. Tämä tuuli haittaa nyt jonkin verran. Katsotaanpa, saisinko mä tänne johonkin. Tuonne. Kokeillaan tosta. Tuo on semmonen paikka, missä saattaa joku... Joko siinä on kala? On. Heti tarttu, kato. Taas pikku rääpäle. Niin, olin sanomassa, että tuommoisista paikoista herkästi tulee sorvaakin, mutta nyt ei tullut sorvaa, kun tuli särki.
sitten uusi yritys. Sama paikka. Taas varovaisesti täältä tuohon noin, nyt se on siinä hyvin. Katsotaan miten nyt käy. Papa jäi huonoon kohtaan. No nyt. Taas on pientä tutinaa heti tossa kohossa. Tuliko sieltä jo kalaa? No tuli. Tämmöstähän se on, kun hyvä paikka löytyy. Tosiaan sääli, että tämä on niin kuin ruuaksi kelpaamatonta kalaa täällä. Jos olisi parempi laatusta, niin täältä saisi äkkiä soppakattilaan sattumia. On siellä joku. Oh, joo. Nätisti ne sieltä tarttuu. No niin, siellä on taas. Joo. Tää on isompi. Olisiko nyt se sorva? On, nyt tulee sorva. Ei mikään jättiläinen, mutta isohko sorva. Tai siis, tämä nyt höpötän. Ei mikään jättiläinen, mutta isohko. Idiootti. Siis ei mikään jättiläinen, eli melko pieni. Sorvathan on järkiään tämmöisiä isompia kaloja. Suurempiakin on saatu kuin tämä. Ostin uusia syöttejä tätä kertaa varten ja nämä tuntuu olevan varsin hyvin särkiä ja sorvaa houkuttelevia, mutta nämä on tosi pehmeitä. Nämä ei montakaan kalaa kestä. Tuommoisia. Havermaggot. Oossan täällä oikeitakin eläimiä, mutta en mä pitti noita ottaa syötiksi. Kato, taas heti rupes. Onko siellä kalaa? Ei siellä ole kalaa, kun meinasi tarttua tuohon kasvillisuuteen. Tässä kiertää nuo kasvillisuudet. No perse. Onneksi ei kovin hyvin tarttunut. No niin, taas. Onko vai eikö ole? Ei oo. Ei kun on. No niin. No, tuppa tänne nyt. Toinen sorva. Ja ihan samasta paikasta kuin se edellinen.
Ja 3. sorva. Mulla on muuten salamatkustaja täällä. Sen verran rauhallinen kaveri, että en aiemmin huomannut häntä siellä. Kato, tämmöiseksi menee nämä syötit. Ne on niin pehmeitä. Mutta kun niitä on koko purkillinen mukana, niin eihän tämä haittaa. Yhdellä ja samalla syötillä saa kuitenkin aika monta kalaa. Ja heti taas. Tätähän tämä nyt on. Ei tämä varmaan niinku katsojan kannaltakaan kovin kiinnostavaa ole. Että pannaan koukku vetteen ja kala tarttuu kiinni ja nostetaan kalaa ylös ja sitten hetken päästä taas sama uudestaan. No, tarttuko se? Tämäkin on sorva. Oho, tämä on kiukkunen kaveri. No, katoppa, tämä on iso. Joo, mä oon komia kaveri kyllä. Tunnistut sieltä. Menikö se, jäikö siima konkeloon tuohon? Ihan niin kuin olisi jäänyt. Joo. No. Tässä pitää tehdä nyt vähän kikkailua. Ottaa tuosta siimasta kiinni ja yritetään päästä lähemmäksi. No nyt. Onkohan se kala vielä kiinni? On. Kato. Se on iso. Tämmönen köllykkä. Joo. Eiköhän tässä pelin henki ole tullut jo kaikille osapuolille selväksi, niin minä taidan lopettaa kuvaamisen ja tehdään sitten seuraava video taas jostakin vähän ehkä kiinnostavammasta aiheesta. Mut kiva kun kattelit ja tuun mukaan sitten ensi kerralla.